teki mieli kovasti eteläsavolaista mämmiä. Nyt on vähän semmoinen apuva meininki täällä City Marketissa. Mulle itse palvelu kassat. On täällä myös apua Miia Ilmonen tavaratalon päällikköhän se on. Miten tämä homma lähti tästä käymään? Joo, eli voit ihan lukea kuotteen. Siellä on EA-koodi näkyy tuolla. Tuonne punaiselle alueelle. Kyllä. Niin. Ja sit voit siirtää sieltä toiselle puolelle. Ja mitä sitten, jos haluat muovikassin, niin voit ottaa muovikassin ja täältä painaa sitten melotuksen. Ja sitten lähdetään ihan maksamaan, eli plussakortin voi kasvattaa siinä. Ja nyt täällä näkyy sitten, kun on plussakortti luettu. Ja sen jälkeen ihan vaan maksamaan. Ja jatka maksamaan. Painat vielä kohta kertaa. Normaalit ilmoitukset poistuu korkeasti. Kyllä. Ja sitten täältä tuo. Miltä se? Helppo homma. Eikö syömään? No niin. Lähtö mukaan. No minä en tykkää mämmistä, mutta jätän tällä kertaa väliin sen vuoksi.